Tervetuloa! Tällä videolla on tarkoitus analysoida Applen Apple Watch-tuotteen markkinointia. Eli sitten vähän tästä tuotteesta. Kyseessä on siis älykello, joka tarjoaa varsin kattavia terveydenseurantaominaisuuksia. Applella on tällä hetkellä mallistossaan 3 mallia. On tämä Series 10, sitten on Ultra 2 ja SE 2. Ja näistä toi SE2 on selkeästi halvin ja eniten semmoinen perusversio. Ei tarjoa mitään älyttömän hienoa, mutta kaikki perusominaisuudet kuitenkin. Ja sitten toi Series 10 menee vähän tuohon väliin. Et tarjoaa vähän enemmän, vähän kalliimmalla, mutta ei niitä ihan terveimpiä ominaisuuksia, jotka sitten löytyy tuosta Applen Ultra 2-mallista. Sitten toimintaympäristöä ja markkinatilannetta. Eli Apple on tällä hetkellä markkinajohtaja noin 28% osuudella ja yli puolet myynnistä tulee Pohjois-Amerikassa. Markkinat on suhteellisen kilpailut, mutta toisaalta uusia pelureita tulee aika vähän markkinoille. Suurimmat riskit tämän tuotteen kanssa liittyy tietosuojaan, että Apple kerää kuluttajista varsin paljon dataa ja tässä voi olla sitten haittaa tälle yhtiölle, mutta toki suuri ja tunnettu brändi luo sitten turvaa liiketoiminnalle. Asiakkaat, kohderyhmät, eli tekijöitä, jotka vaikuttaa kuluttajan käyttäytymiseen. Tietysti henkilökohtaiset tekijät, siellä ikä, tulotaso, elämäntyyli, psykologiset tekijät, motivaatio, sosiaaliset tekijät ja markkinatekijät. Apple on vahva brändi ja varsin hyvä mainonta. No, ketkä sitten ostaa tämän tuotteen tyypillisesti, niin nuoret, teknologiasta, terveydestä, hyvinvoinnista kiinnostuneet asiakkaat on se selkeästi suurin, mutta menee myös aktiivisille senioreille ja eläkeläisille. No, sitten voidaan jakaa tämä markkina tällaisiin erilaisiin segmentteihin. Meillä on demografinen, psykografinen, käyttäytymiseen perustuva ja maantieteellinen segmentti. Eli tässä demografisessa segmentissä me voidaan jakaa kuluttajat esimerkiksi iän perusteella. Siellä on nuoria aikuisia pääsääntöisesti ja näitä aktiivisia senioreita. Sitten meillä on psykografinen segmentti, eli tarkoittaa enemmän kiinnostuksen kohteita, luonteenpiirteitä. Niin siellä meillä on teknologiasta, hyvinvoinnista kiinnostuneita ja myöskin brändiuskollisia. Ja sitten käyttäytymiseen perustuvia, josta meiltä löytyy asiakkaita, jotka arvostaa terveystietoja tai tätä Applen hyvää käyttöjärjestelmää, ekosysteemiä. Ja sitten meillä on vielä maantieteellinen segmentti, eli suositumpia kaupungissa tai korkean ostovoiman maissa. Länsimaissa näitä nähdään huomattavasti enemmän kuin sitten kehittyvissä maissa. Ja Apple Watch asemoituu markkinoille sillä tavalla, että se on selkeästi tämmöinen premium-luokan älykello, missä huipputeknologia ja hieno muotoilu ja edistykselliset terveysominaisuudet yhdistyy. Ja tuote on varsin laadukas, mutta myöskin aika kallis. No sitten vähän Applesta brändinä. Applehän pidetään innovatiivisena ja laadukkaana, että sen tuotteet tunnetaan teknologiasta, mutta myös tuotteiden laadusta, eli ne on kyllä tehty kestämään käyttöön. Apple-tuotteet yleensä aika hienoja, hyvin suunniteltuja, joten tämä design tulee siinä mielessä vahvasti esiin tämän Apple-brändin kanssa. Mutta sitten kuitenkin käyttöjärjestelmä, se miten helppoa Applen tuotteita on käyttää, niin on kuitenkin tämän brändin selkäranka. Ja sitten käydään vähän läpi tätä Apple Watchia tällaisten erilaisten kuvaajien kautta. Eli ensimmäisenä meillä on tämmöinen pyöreä kuvio, joka esittää Apple Watchin kerroksellisuutta. Eli siellä tasolla 1 tuolla sisällä on ydinhyöty, tasolla 2
se todellinen tuote ja sitten uloimmalla tasolla 3 laajennettu tuote. Eli ydinhyötyjä voidaan ajatella olevan ajanhallinnan tietysti, terveyden seurannan ja sitten hyvinvoinnin parantaminen. Sitten siellä tasolla 2, eli todellinen tuote, niin kosketusnäyttö, verikestävyys, GPS-sovellukset ja muotoilu. Ja tasolla 3, käytännössä ostamalla Apple Watchin pääset entistä paremmin osaksi tätä Applen loistavaa käyttöjärjestelmää. Ja sitten seuraavana tämmöinen BCG-matriisi. Eli sijoitettiin Apple Watch tonne Stars-kenttään, mikä tarkoittaa, että markkinat kasvaa kovaa ja sillä on iso osuus markkinasta. Niin tämän takia se on lähellä Y-akselia ja kaukana X-akselista. Toisaalta jos markkinat hiipuu, mutta Apple onnistuu pitämään osuutensa korkealla, niin silloin se saattaa myös tippua tuonne cash cows-osioon. Ja sitten vielä viimeisenä tuotteen elinkaarimalli. Sijoitettiin Apple Watch tuohon kypsyysvaiheeseen, koska tuote ei sinänsä ole mikään näyttömän uusi. Ja monet ostaakin tämän tuotteen vaan niin kuin päivittääkseen kellon uudempaan malliin. Toki vaikka ollaan tässä kypsyysvaiheessa, niin se ei tarkoita, että Apple Watch olisi ihan lähiaikoina tippumassa tuonne decline-vaiheeseen. Ja katsotaan sitten vähän hinnoittelua, hintaa ja mistä se hinta koostuu. Eli toki tuote on aika kallis, että jos on hakusessa ja perusälykello, niin välttämättä Apple Watch ei ole just sun valinta. Mutta monet on kuitenkin valmiita maksaa vähän ekstraa siitä, että saa Applen tuotteen ja sen premium-fiiliksen, mikä siitä tulee. Ja toki myös teknologiset ominaisuudet on ihan kärkipäätä verrattuna kilpailijoihin. No mistä tuotteen hinta sitten koostuu, niin totta kai se valmistaminen maksaa. Ja Applehän on tunnettu siitä, että se käyttää tuotteissaan varsin laadukkaita materiaaleja ja kestäviä. Esimerkiksi tuossa Apple Ultra 2 kellossa niin käytetään tämmöistä safiirilasia, mikä on sitten kestävämpää kuin normaali lasi. Ja toki myös sitten kilpailijoiden hinnat vaikuttaa jonkun verran myös tähän Apple Watchin hinnoitteluun. Ja Apple kontrolloi näitä hintoja ja pitää ne tasaisena, mikä sitten vahvistaa tätä arvokkuuden tunnetta, että nämä tuotteet maksaa käytännössä yhtä paljon riippumatta mistä ne ostaa. Noin yleisesti ottaen Apple Watch on hinnallisen kalliimpi kuin muut kilpailijat ja vaihtoehdot, mutta Apple tekee tätä ihan tarkoituksella. Se ei pyrikään kilpailemaan sillä hinnalla, vaan sitten vastaa laadukkaalla ja pitkäikäisellä tuotteella. Ja sitten vähän saatavuudesta ja jakeluratkaisuista. Eli Apple Watchia myydään ihan globaalisti ja Suomestakin siitä saa suurimmista päivittäistavarakaupoista ja teknologiaa jälleen myyjiltä. Toki sitten Applella on myös omia myymälöitä ympäri maailman ja tietenkin verkkokaupasta. No, kivijalkamyymälät ja jälleenmyyjät saavuttavat tuotteille uusia käyttäjäryhmiä. Apple on myös tunnettu siitä, että heidän tuotteensa on aika hienosti esillä ja kaikki samassa paikassa. Ja niitä saa niin kuin mennä testailemaan ja räpläilemään. Niin tämä sitten tietysti auttaa saamaan uusia asiakkaita. Mutta toki verkkokauppa on kannattavin vaihtoehto tämän tuotteen myynnissä. No sitten vähän vielä viestinnästä. Eli minkälaisia suuntaviivoja Applella on, niin se pyrkii pitämään yksinkertaisena ja selkeänä sen viestinnän. Niissä usein korostetaan teknologisia ominaisuuksia, ulkonäöllisesti ja esteettisesti varsin näyttäviä, ja terveyttä ja hyvinvointia painotetaan. Sitten Apple Watchin ydinviesti tässä markkinoinnissa on, että se on paras laite terveelliseen elämään. Uusia laitteita myös julkaistaan aika järjestelmällisesti ja säännöllisesti. Ne tilaisuudet on aina hienoja ja saa paljon mediahuomioon, mikä sitten luo tällaista hypeä sen ympärille. Ja niin kuin äsken totesin, niin
tuotteiden esittelytapa liikkeessä on hieno, niitä on mahdollisuus kokeilla ja havainnoida fyysisesti. Ja Apple Watchin kohdalla tämä USP eli Unique Selling Point on kuitenkin heidän ainutlaatuinen käyttöjärjestelmä. Sillä tätä laitetta myydään.